Oi vittu, Marko. Mä ajattelin, että mä oon vaan se Teippi. Mä teen vähän ehkä armoria itelle. Samat. Onko mä tehtyä 2? Yhden saa aina. Mulla on saatana 5. Tehtyä 2. Jaa. Niin. Onks tää kultaa täällä seinissä? En tiedä, mä oon tehnyt jo 3 armoria. Nyt teen 4. Täällä on vitusti sitten tyyppejä. Jos mä heitän flarein, niin onks nää niin vitu idiootteja, että nää menee sen flarein tuolla? Oisko ollut? Sytytän ainakin yhden jätkän palaamaan. Älä läpällä ees. Sytytän ehkä toinenkin. Kaksi palaa. Näitä on aika paljon muuta. Ai vittu! Varo niin tähän vituusti. Tuu takas. Et ota Tein tos jalat. Nyt ei tos pää. Tää kirvessä on niinku oikeesti aika hyvää työkalu. Päähän, ja sitten irtoaa pää, ja se kuolee. Taitku tuonne päin, jatkuuko sinne? Ei. Oliks näillä mitään ihmeellistä? Ei ollut kuin vähän luita, oli se yhdessä kohtaa, mutta ei siellä mitään muuta. On näillä viinaa ainakin. Miten vittu että jokaisen luota löytyy viinapulloja hirveesti? Täältä löytyy viinaa täältä saarta enemmän kuin mitään muuta. Niin, mullakin on invi täynnä. Miksi sulla kannat koko ajan tota rebreatheria selässä? En tiedä, mutta mä sytytän ton palaamaan. Kannattaa. Tosiaan creeperin vittuun nyt noin. Vittu näitä on monta. Hei! Mikä toi on? Vittu, mä lähden vittu täältä. Mä lähden kotiin, ei vittu! Näit sä mikä sieltä hyppäsi? Juu, näin. Se tulee tuolla. Varo. Oi jumalauta! Mikä toi on? Alan pommin. Nopein, nyt vittu se tulee. Joo, mä heitän siihen. Mitä se läpsyttelee noille jalalla? Ai vittu, se on sillä tommonen aikapommi vittu. Mä kuolin. Saat revattua mua. Ui! Mä kuolin heti uudestaan. Ei vittu, nyt on 2, saatana! Ei vittu! Ei vittu. Tu. Minne? Vittu kyllä tappaa mut saman tien. Vittu mä lähden takaisin. Mä lähden kotiin täältä. Mä haluun syödä lääkkeet. Mä haluun mun lääkkeet. Ei vittu! Mä haluun mun lääkkeet. Tänne ei pääse mut. Ei varmaan pääse. Paitsi et tossa on toi yksi vittu. Tää yksi vittu kusipää. Tää pääsee. Ammut meikin. Mä kuolin muuten ihan just. Mäkin. Ei! Pistoli. Ei vittu! Mä vaikka keväkellä. Ei vittu, mä kuolin. Joo. Vittu mä vedän lääkkeet nopea. Tää oli bonari, mä oltais tiputtu latvasta kohta. Se on sitten roikkunut sieltä vittu jalalla ja mä olisin vittu maassa turvalla. Tää on kohta tässä ja toi. Onks täällä niinku joku bunkkeri vai? Käydäänkö me nyt lapioimassa ne? Käydään näyttää ensin tässä, kun tässä on jotain. Kaivuri. Se mä oon koittanut sitä ei pysty käyttämään. Tässä on joku mittauspaikka. Oota. Hei, niin totta. Lapio, kaivetaan tästä. Tästä tuolla on. Joku arkku vittu. No mikä vittu siellä on? Onko siellä luukku? Sinne päin taitaa olla luukku. Mennäänhän sinne päin kaivetaan. Pitäisikö meidän käydä ensin se yksi meidän kaveri, josta me saadaan haudattua? Joo, kaivetaan tää esiin vaikka, niin katsotaan mikä tää se on. Vittu mä näen vaan sun rilli. Vittu, on aika romantik. Siis tää on joku huoltoluukku. Sinne Fasiili tyyli.
Molemmat revitään samaan aikaan. Vittu näkyy vaan sun silmämulkut tossa. Ei mennä sinne. Ei mennä vielä. Ja me lähdetään takaisin päin. Joo. Ei, saaks tän palosammuttimen tosta? Kokeile, älä tuu vielä. Kokeile saaks sen palosammuttimen siitä seinästä. Ei. Ota kun tää vittu ukko lähtis kiputtaa kaputta. Otanko sitruuna, punaiset marjat, vahva omena vai vesi? Joo. Hyppää kyyti. Se kyys. Missäs vittu se Kevin on? Noniin. Totta, oota. Kevin on tuolla joessa. Se muuten on ollut siellä vitun kauan jo. Oi vittu. Otetaan se vielä jonkun aikaa alla. Katsotaanko mikä toi M on, vai olitiinko myös siinä? Oltiin just siinä. Mä en näe edes mappia, kun mä saan puhelinta, että toki teikö pitää kahdella kielellä kiinni kotiin urpaa ajan. Ajan muuten peurakolan. Mitä vittua? Kuoliks se? Mikä nyt ajan ihmisen. Mulla näkyy vaan vittu ruumiita tuolla alla. Mä lähdin... Nyt kuulosti kyllä vähän väärältä. Läheekö se heräs se yksi, kun sä taidat kun... Ai saatana. Hei mun takana vittu! Mitä? Jatka matkaa! Ai. Miten me lennettiin tuolla? Oliko se niinku iso ukko? Ei. Mitä vittu? Missä me ollaan? Kun hirveän rytinä käy vaan ja mä en näkö taaksepäin. Siis siellä se jätkä. Mä ajan sitä päin. Sillä vaan hajos sen, sillä vaan niinku on vaatteet. Pois se riisutu alasti. Pääsi käymään sun viereen, Venaa. Päästä. No niin, nyt haluan nähdä eteenkin päin. Noniin. Se on radio. Noniin. Paska biisi. Eiku. Ei, mainoksia. Premiumi pitäis olla. Mä laitoin Kevinin tekee töihin kanssa. Joo. Ja viksu. Mitä sä laitat sen tekemään? Meille teltu. Joo. Noniin, se on jotenkin hauan päälle, se vittu mikä ukko. Vittu on kiva työunet tulossa. No juu. Oho. Ei täältä oikein mitään ihmeellistä tullut näistä haudoista. Kevin täällä jo oottelet sillä enemmän. Noniin. Just tätä mä meinaan. Vittu. Ei. Ei vittu mulle panoksia. Headshot. Headshot. 2 äijää tippahti. Täällä on yhdellä vittu ohtavalo, se pitää tappaa. Ei vittu, mulla ei taseri panoksia, mä kuolin. Kaikki no hengiltä ja 4 hedua. Ei mä haluan tältä ajalta ohtavalo. Jos mä löydän kirveellä sen pää irti, niin saanko mä sen. Vittu, nää kannattais ladata nää pyssyt näköjään, et vittu näillä olisi panoksia. Sama haulikko, se olisi ollut panoksia, mutta ei vittu vaan ladattu. Vittu mä löin sitä pää irti, mä en saanut sitä. Ohtavalo, epäreilua. Se oli Kevin, voi vittu. Tuo nukutaan vielä tässä. Joo. Noniin. Toi ohtavalo olisi ollut kyllä tosi hyvä. Niin ois. Kevin vetää... Kevin on teltalla, vai missä vittu? Kevin on nukkumassa edelleen. Vittu mä sen kiinni. Olisiko jees Kevini? Mä ehkä saatan ajaa sen yli. Ahaa, mietikin vittu. Mitä vittu se Kevin vetää zetaa sinne. Ei vittu se lähtee. Elää liikiks te sun vittu pallinaama. Mä kyytiin mulle. Vittu Kevin. Vittu se... Hei. Mitäs mykkäkoulua täällä on? Hyppää kyytiin. Kevin vittu. Mitä vittua? No vittu olokut. Tää on viimeinen käsky. Jätä tämmösen satanan läskiuran tänne. Joku vatta tulis koko ajan täällä maassa. Aletaan ammui kohta minua. Tätä näkyy mitään vittua paljon. Moottorisaha on. Jotain.
Täällä on noita glidereita vissiin. Pistäähän se pistoli piiloon. Joo, pistäähän se pistoli jo piiloon. Tossa on joku tyyppi, se on kuollut. Ai jaa. Ai jaa. Onks nää jätkät ollu sortseissa ja T-paidossa täällä vuorilla? Joo, tuollakin näkyy persikkanniket. Ei tässä voi varmaan kaivaa. Ei voi. Mulla on ihan kaikki vittu mitä vaan tässä pelissä. Missä meet? No niin tämmönen luola. Tuntuu, että täällä on vaan niinku tavaraa, että näissä ei oo mitään vihuja. Kun niillä on melkein kellään vittu edes vaatteita päällä. Miten se viestää? Nyt täällä on joku hattu. Täällä on blueprintti. Mitä? Blueprintti. Jaa. Ei täällä kyllä oo mitään. No oli se blueprintti. Me halutaan rakennella joskus jotain. Niin, mä pystyn sitten ottaa sulta parit luuja. Niin, tai mä voin lyödä sua kirveellä sen mikä. Joo. Nyt me kiivettään tästä tonne. Ja mennään näin. Ja sit me päästään tonne liitämään tonne Residentalle. Ui, vittu mä menin tippua. Siitä ei varmaan kuule pääse. Periaatteessa voitais kyllä glidata. Me kyllä päästään tosta kiertämällä koko tää vitun vuori nyt. Katso kun loi räksä. Ai. Ui! Tää osui. Pysäyttääkö tossa? Ai tähän ihan alas. Niin, mä ainakin menossa. Juu, mäkin tipaan hiin. Täältä. Mikä vitu ninja? Pieniä turtle. Mä lyötiin toisiakin kirveellä. Mut lähti molemmat kultaiset armot. Vittu. Mitä mummo?